Pakkasta on 21 astetta. Aamulla 23,5. Illalla katoin 24. Meillä on pari mittaria ja samat lukemat, niissä näyttää olevan kaikissa. Toi akku. Auton akku on tällä kertaa tässä niin kuin ajatuksena vähän kertoa, että kun eilen tuli puheeksi yhden kaverin kanssa, mutta se sisätilan lämmittimen laitoi just päälle se kohisee. Niin että kun on näin kova pakkanen, niin ei lähtenyt auto käyntiin. Ja hän sitten starttaili sitä aikaisen ja se ei vaan lähtenyt. Ja tuumasi, että olkoon sitten. Niin siihen liittyy yksi semmonen seikka, mikä mun mielestä pitäisi ottaa huomioon kyllä näillä pakkasilla. On se, että jos startataan akku tyhjäksi, niin tällaisella pakkasella se sen jälkeen kyllä jäätyy. Akku kestää kovaa pakkasta, kun se on täyteen varattu. Mutta ei kyllä juuri ollenkaan pakkasta, jos se on tyhjä. Se halkeaa tai turpoaa. Menee pilalle. Eli pitää, jos se lähdet käyntiin, niin laittaa vaikka laturi siihen. Että se akku tosiaankin niin ei jäähdy. Mullakin on toi kaapeli taas kiinni tossa. Se ei ole lohkolämmitin. Tai siis siinä on kyllä lohkolämmittimen johto. Mutta se on se menee tolle automaattilaturille, joka ylläpitää akun varauksen. Ja mä aina pakkasella laitan sen päälle joelta päin, että akut vähän niinku herää siinä samalla. Tässä on 2 akkua. Tuolla konehuoneessa ja tuolla auton alla. Toi on varsin kylmässä paikassa tai toinen akku. Eikä tuokaan nyt kovin lämmin tällä sekelillä ole. Joten akut pysyy vähän niinku paremmin vireessä kun ne on latauksessa ja se, että ne pysyy vireessä, niin ne ei myöskään jäädy, koska niissä on varaus. Tyhjä akku jäätyy tosiaan hyvin helposti. Hyvin helposti. Nyt on toinen juttu, mikä pitää ottaa huomioon. Että kun akkuja laittaa lisää tai isompia akkuja ja sitten kylmällä kelillä kun starttaa niitä, vaatii paljon virtaa, että auto lähtee käyntiin ja akkuhan ei annakaan pakkasessa niin kovaa virtaa ulos kuin lämpimällä kelillä. Niin kun laitetaan auto käyntiin, kun se lähtee käyntiin, niin iso akku, se ottaa valtavasti virtaa vastaan. Siinä on tuulettajahihnat, tai tässä tapauksessa tämä Vanion, niin laturihihna vinkuu hyvin helposti, jos on varsinkin 90 ampeerinen laturi. Tuo yksi hihna, mikä siellä on, niin se ei kestä kyllä juurikaan mitään kierrättämisiä. Se on tyhjäkäynnillä annettava niin kauan aikaa olla, että se akku on sen suurimman intonsa laannuttanut. Sen näkee kyllä. Tässä on jännitemittari, tässä ei ole amperimittari, mutta niin kuin Valiantissa on amperimittarista, että aina tarttauksen jälkeen se ottaa ihan tolkuttomasti. Ja mitä isompi akku, niin sen paremmin se ottaa vastaan kunnossa oleva akku. Huono akku ei ota. Niin siinä on latausjohtimet ja hihnat ja kaikki kovilla, mitä tyhjempää akkua ladataan laturilla. No moni semmonen asia, mitä ei tule huomioitua. Mutta tuo ylläpitolaturi auttaa siinä kyllä tosi paljon. Molemmissa tapauksissa. No, tää saa lämmetä nyt tässä vähän aikaa ja laitan sitten tuon lohkolämmittimen päälle. Jossapa lähdetään tästä sitten ajelemaan. Se ei ole ongelma, etteikö tää lähde käyntiin. Mä oon tällä autolla lähtenyt ilman lohkolämmitintä
28 asteen pakkasessa, kunhan akuissa vaan on virtaa ja antaa hehkuttaa, niin kyllä se lähtee. Mutta se ei ole kovin tervettä. Mieluummin se lämmittimellä vähän se ensin virkistää moottoriöljyjä ja moottori.